Söperi Veijo tässä morjesta. Kun näet mua tuossa kylillä, jos sulla on jotakin kysymistä liittyen näihin kunnallisvaaleihin tai yleensä asioista, joita pidät tärkeänä, tuu juttu sille. Nappaa hihasta kiinni, mulla on aina aikaa sen verran, että ehditään vaihtaa muutama sana. Tuolla valtuustossa päätetään kunnan kannalta isostakin asioista, mutta ei kuntalaisen ääntä ja inhimillisyyttä saa sielläkään unohtaa. Tärkeisiin perustehtäviin, kuten terveydenhoitoon, pitää riittää varoja. Ja ne varat tulee sijoittaa niin, että ne hyödyttää meitä kuntalaisia maksettuina veroina, ei mitään ylikansallisia veroparatiisifirmoja. Tuossa kotisivun oikeassa laidassa näet mun yhteydenottolomakkeen. Siihen voit esittää mulle kysymyksiä, mielipiteitä. Lupaan vastata jokaiseen, ja sitten jos haluat ottaa sillä tavalla yhteyttä, että vastaan sulle henkilökohtaisesti, niin laita sähköpostiosoitteen mukaan, vastaan siihen sitten sinulle. Ei muuta kuin kylillä nähdään.